Nyt sä saat ihan mielettömän ymmärryksen, miten sä pystyt onnistumaan. Ja tää on tällainen, minkä mä oon kanavoinut mun viime kevään kurssilaisille tällaiseen En jää jumittamaan valmennukseen. Ja nyt mä jaan tän sulle. Ota kynä ja paperi. Laita ylös tää. Haketo. Japanilainen riisipuuro päivällinen. Ihan siis ei mitään järkeä. Siis ei todellakaan mitään järkeä, sydämestä kanavoitu. Ja just se, että se sisältää kaiken tarvittavan. Eli ainesosat on halu, keino, toteutus. Haketo. Haketo. Ja tää on sellainen, mihin lisätään yksi mauste, mikä on se, mitä ilman sitä puuroa ei voi syödä, ja se on periksi antamattomuus. Halu on se, mikä saa sut tekee asioita. Se on se sun sydämen tunne, joka sanoo, että on oikein alkaa auttaa ihmisiä eheytymään ja parantuu, eiks niin? Se tunne on niin väkevä sussa, että sä et pysty sitä ylittää, alittaa, kiertää, etkä poistaa. Sä voit saada se joskus työnnettyä vähän kauemmas, mutta se ei häviä enää ikinä, kun se on se sydämen tunne ja palo tullut yhden kerran selkeästi suhun. Sun tietoisuus on avautunut ja ymmärrys sille tasolle, että tässä elämässä sun on nimenomaan tarkoitus saada se sun elämän tehtävä luotua todeksi ja ennen kaikkea toimivaksi. Ja tätä mä rohkaisen sua nyt seuraa sitä tunnetta, sä oot just oikealla polulla. Sä oot menossa eteenpäin, sä oot kuuntelemassa tätä, sä etit keinoja. Kaikki on just niin kuin kuuluukin. Keino. Mä muistutan sua nyt ihan ekaksi. Sä oot just oikeassa kohdassa, sä teet just oikeita asioita. On sun elämän tehtävä. Virtaava, toimiva, kannattava tai ei. Eikö se ole hassu juttu? Muista tää. Sä oot just tässä ottamassa vastaan energiaa, ymmärrystä, miten sä kehityt ja sun tietoisuus laajenee sille tasolle, että susta tulee se ihminen, joka pystyy vastaanottaa yltäkylläisyyttä, kaiken runsauden, rahan ja yhteisluomisen kumppanin. Okei, keinoina on, että sä itse opiskelet, se on oikein hyvä keino. Me etsii vaan googlettele, miten sä voit edetä. Sitten on esimerkiksi, sä voit mennä lukemaan yrittäjä- ja liiketoiminnan ammattitutkinnot, tai sit sä voit hankkia tällaisen jonkun verkkokurssin, mikä esimerkiksi mulla on, joka auttaa sua luomaan kaiken todeksi ja toimivaksi. Toteutus. Tää on niin ihana juttu. Sulla on halu, sulla on keino hankittuna ja nyt sä astut toteutuksen puolelle, eli sinne, mikä tuo sen kaikkein suurimman tietoisuuden laajentumisen ja kasvun sussa ihmisenä, jotta susta tulee se ihminen, joka pystyy alkaa virtaavasti vastaanottaa sun elämän tehtävän kautta kaiken yltäkylläisyyden, runsauden, rahan ja yhteisluomisen kumppanit, joiden kuuluu sulle saapua. Eli nyt on aika. Jos sulla ei vielä ole somekanavaa pystyssä, laita se pystyy, sieltä tulee sitten seuraavat askeleet. Ja jos sulla on jo somekanavat, mutta homma ei virtaa, niin nyt on sun aika alkaa luomaan uudenlaisia videoita ja tulla esille sitä kautta just omana itsenäsi. Periksi antamattomuus on se mauste, mitä ilman sä et tuu onnistua. Ja tää kiteytyy nyt siihen. Eli kun sä oot päättänyt, että sä oikeasti tuut toteuttaa sun sydämen tunteen auttaa ihmisiä eheytyä ja parantua, niin sä pidät siitä kiinni. Eiks niin? Sä tuut tekee kaikkes, sä tuut menee läpi harmaan kiven, että sä pääset auttaa ihmisiä eheytyä ja parantua. Se on se, mihin sä voit luottaa. Se tunne. Se tuntuu oikealta ja se on se, minne suuntaan meet. On se keino mikä tahansa ja vaikka se keinokin muuttuisi siinä välillä, se on ihan fine. Mutta muista se, että esteet ja varjot on tuotu sulle, jotta sä kasvat ja kehityt siksi ihmiseksi tietoisuuden tasolla, miksi sun kuuluukin.